Moi. Vuorossa on Meta-yliopiston systeeminen linjaus sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksesta, joka on Suomessa kesällä 2018 kriisitilanteessa. Ja tässä analysoidaan sitä syitä, seurauksia ja mahdollisia parannuksia tilanteeseen. No, tästä aiheesta on Meta-yliopiston sivustolla aikaisemminkin esityksiä, ja tämä on tavallaan tietynlainen jatkokertomus. Aikaisemmassa esityksessä, joka tuossa näkyy, niin on aikalaisia hyviä ehdotuksia, mitä voitaisiin tehdä. Ja tämä ongelmallinen projekti on käynyt monta vaihetta, ja tässä on erilaisia vaihteita, joita taiteilija on tullut esille, miten voi projekti epäonnistua, jos haluttiin rakentaa keino. Niin siinä on erilaisia versioita, miten se on toiminut. Joku on vaan ymmärtänyt sen väärin, on selitetty väärin ja näin edelleen, ja sitten lopuksi toteutus on ollut väärä. No, tämän tyyppisiä asioita on pohdittu jo 10 vuodet viime vuosisadalta asti, hyvinkin tarmokkaasti koulutettu satoja tuhansia ihmisiä näihin asioihin, projektien käsittelyyn, mutta kuitenkin tämä hanke on epäonnistunut sen 10 kertaa ja 10 vuoden aikana. No, tällä hetkellä siinä on suurimpia vaikuttajia, jotka pitäisi saada sopimaan yhteen, niin hallintorakenteet, itse uudistus, Suomen oma olosuhteet, tila ja Euroopan yhteisö. Nämä pyörät pitäisi saada hammasrattaa toimimaan oikeaan suuntaan oikein päin. Siinä on siis iso kuvio, että ei tule tämmöisiä keinovääristymiä. Suomesta on puuttunut pitkäjänteisyyttä, osaamista on puuttunut, systeemiajatteluosaamista erityisesti. Ja sen takia eri osapuolet on päätynyt aika väärin erilaisiin näkökulmiin. Tätähän voi monellakin tavalla tutkia, ja tässä on Demingin ympyrää käytetty tietynlaisena jäsentämismenetelmänä. Lähdetään liikkeelle siitä, mitä arvioita tällä hetkellä on siitä olemassa. Perustuslakivaliokunta on sitä antanut juuri lausunnon, mutta sitä ei kovin tarkkaan tässä käydä läpi. Actplan-tutsik on tämä kierros. Lähdetään luotettavasta lähteestä liikkeelle. Kaikki ymmärtää hakea sen tiedon, jos haluaa. Sitten analyysi tehdään PESTLE-menetelmän mukaan. Saadaan synteesi, uutisarvoa, mahdollisesti lisää hyviä ehdotuksia, että kuinka tätä asiaa voisi viedä eteenpäin. Tämä on selkeyttävä tämän videon tarkoitus, ei niinkään mennä yksityiskohtiin. Tuloksena saadaan selvityksiä, mitkä on ongelmia ja miten niitä voisi ehkä päästä korjaamaan. Tätä asiaa pitää tutkia kriittisesti, koska siinä on niin paljon virheitä tehty. Jos vaan sinisilmäisesti sitä kaukaa tarkastelee, niin ei se kiinnosta ketään, eikä se palvele ketään semmoinen selitys. Tämän tarkoitus on tietyllä tavalla niin kuin avata silmiä, että mistä on kysymys. Ja se tapahtuu niin, että meillä on konteksti määritellä, että lähdetään liikkeelle palvelujärjestelmästä, yhteiskuntapalvelujärjestelmä. Iloinen alkutila vielä mainittu tuossa, mutta on haasteita, negatiivisia asioita, esteitä palvelujen toteuttamiseen. Ihmiset kuitenkin sairastaa väärää aikaa, eikä saa hoitoa siellä, missä ne haluaa tarpeeksi hyvää hintaa ja monta muuta asiaa. Sitä kautta ratkaisuprosessi tässä käynnistää, ja sitähän on käynnistettykin jo pitkään. Ja nyt tässä esitetään tosiaan systeeminen linjaus, mitkä olisi syyt tähän nykytilanteeseen, mitä seurauksia siitä tulee, ja sitten rakennetaan tämmöistä systeemiä. Käsitellään nykyistä periaatetta, siitä arvioita ja yritetään PESTLE-analyysi. 6 eri näkökulmaa, ja tuloksena saadaan tietynlainen tuomio, jota tietynlaisia vääristymiä sieltä löydetään, ja jos niitä pystytään korjailemaan, niin se on hieno, päästään tuohon maailman muuttamisen menetelmään. Tämä yläosa on viestintää, tietämystä, tiedonhakua, ja alaosa on sitten sen toteuttamista, jos näin onnistutaan pääsemään eteenpäin. Tätä on Meta-yliopiston videossa käytetty muutaman kuukauden ajan. Se selkeyttää käsittelyä, helpottaa uusien asioiden omaksumista erittäin paljon, kun tämmöinen valmis pohja. Meta-arkkitehtuuri. Ja tämä onnistuu vain, jos asennemuutos onnistuu, eli poliitikot muuttavat käyttäytymistään tietyllä tavalla, tai kansalaiset äänestävät parempia poliitikkoja.
No metaoliopistolla on tämän tyyppisiä tunne-elämyksiä esittää katsojille. Luovuus, ajattelu, viestintä, maailmankuva, ihmisessä itseopiskelu. Näitä kannattaa pitää muistissa, kun katsoo näitä, että miten saa asioita eteenpäin. No, kokoomus on tärkeimpiä vaikuttajia tässä uudistuksessa keskustan ohella. Ja kokoomuksen tilanne on tässä tämmöinen suhteellisen kirjava, hankala. Siellä on valtiovarainministeri, sitten siellä on Lepomäki, joka ei ole hallituksessa. Zyskowicz, joka on tämmöinen vanha kokoomuskonkari. Ja sitten siellä on maltillisia ja myötäilijöitä. Ja Vapaavuori, joka on synnyttänyt kapinan, hän kuuluu edelleen mukaan. Harkimo taas erosi. Sitten elinkeinoelämä on voimakkaasti tukemassa kokoomusta ja päinvastoin. Sitten on näitä loikkareita tulee sisälle ja ulos. Vielä kaukojäsenenä Katainen Stubb Brysselissä. Ja tämä on hyvin hatara tämä konsepti. Ei mitenkään yhtenäinen, että siellä on monenlaisia mielipiteitä, joka on tietysti tavallaan hyväkin, että on mielipidettä. Se on yhden puolueen tila. Ja jos jokainen puolue olisi tämän tyyppinen ja voimakas asenteeltaan, niin me ei saataisi mitään aikaiseksi. Se on se huono puoli. No, kuitenkin tämä palveluasenne pitäisi olla voimassa, että ihmiset ei riitelisi eikä hajottaisi puoluetta keskenään, vaan kaikki olisivat iloisella mielellä liikenteessä, niin kuin tuossa äsken tuotiin esille. Ja nyt kun meillä on tämä sote-kriisi, niin se muuttuisikin sitten sote-palveluajatteluksi, että olisi näitä palvelupisteitä, jossa saa hoitoa asianomaiseen hintaan. Maailma koostuu tietämysverkoista, se on muuttunut erityisen paljon viime aikoina, ja poliitikot ei ymmärrä sitä. Sen takia ne ei osaa kehittää tämmöisiä verkostoja, vaan ne luo tämmöisiä kankeita siiloja, joita hallitaan vaikkapa uudella vaalijärjestelmällä, koska aikaisemmat vaalijärjestelmät ei riitä, jos tehdään tämmöisiä byrokraattisia järjestelmiä. Metaoliopisto kuitenkin haluaa avata tiedon perusteella näitä verkostoja, mitkä on olemassa, ettei niitä tarvitse hirveästi muuttaa. Mitä tietoa tarjoaa joku systeemi täällä, se verkosto-osainen, mitä ne ihmiset siellä haluaa, minkälaisia käyttäytymismalleja on, ja siihen liittyy kybernetiikan teorioita ja käytännön johtamisen teorioita. Ja tästä pitäisi lähteä liikkeelle, tämmöistä verkostomaisesta sulavasta näkökulmasta, millä ihmiset parhaiten sopittaa sitten kanssa yhteen. Tässä on esimerkki Service Oriented Architecture Metaoliopiston kirjasta, jossa kerrotaan, miten rakennetaan tämmöisiä moderneja palveluita ja miten palveluita aktivoidaan. 1, 2, 3, 4, 5. Tässä on kaksi erilaista viitekehystä, jotka toimii IT-alalla oikein hyvin, mutta niitä ei osata näköjään käyttää ollenkaan täällä yhteiskuntapuolella. IT-puoli on siinä mielessä kymmeniä vuosia edellä yhteiskuntasuunnittelua. No, sitten näistä haasteista. Tässä on kolme hallituksen päähenkilöä eri puolueista, ja heillä on valitettavasti saaneet koulutuksen joskus kauan sitten, joka tapauksessa viime vuosisadan puolella, ja siihen aikaan tilanne oli aivan erilainen. Vallassa oli Brezhnevit, ja Venäjällä oli niin vallankumous ja näin edelleen sitä edeltävät ajat. Ja silloin muotia oli keskitetty organisaatio, ja se vänkää vaan näiden henkilöiden mielikuvin jatkuvasti, että meillä pitäisi olla keskitetty organisaatio, valtakeskeinen, muuten ei näköjään kontrolli toimi. Ne on vanhentuneita teorioita, ja näille ihmisille tietokone on mysteeri, ei ne ymmärrä, miten nämä verkostot toimii, niillä on sulkeutunut maailmankuva, vaikka ovat kuinka siellä päättävässä asemassa, ja koulutustaso on tavallaan kehno verrattuna tähän akateemiseen yleiseen Suomen koulutustasoon. Ei se ole mikään, jos on 80-luvulla, 90-luvulla saanut joku maisteriarvon tai diplomi-insinööriarvon, niin ei se mitä merittiä enää ole. Ja ne ajavat oman puolueensa etua, ajattelevat, että maailma on mekaaninen, se on niin kuin kone, höyrykone, joka putputtaa, sitä pitää sitten tietyllä tavalla kiristää sen olosuhteet, että saisi siitä enää lisää tuottavuutta. Ja
huolehditaan vain siitä omasta reviiristä eikä muusta. Ja puheääni on kova. Neuvottelutaitoa ei juurikaan ole ja argumentointitaitoa heikko, mikä näkyy mediassa myöskin haastattelussa. Ja keskitetyssä organisaatiossa halutaan isoja rakenteita, halutaan leikkauksia, rankaisua ja potilaiden rankaisemista. Ja sitten kyvyttömyys ymmärtää ihmisen tasoa potilasta ja sitä ihmistä, joka siellä olosuhteissa taistelee selvityksiä eteenpäin. Eli tässä on tämmöistä taustaa, joka minun mielestä luonnehtii tätä nykyistä hallitusta aika selvästi. Kansalaiset on tyytymättömiä tähän. Ja tästä esimerkkinä on, tämä ei ole pelkästään minun mielipide, Jali Sarkimo erosi kokoomuksesta ja sitten häntä on kritisoitu, mutta hän on itse sanonut, että hän ei rupea miksikään mallinukeksi ja hänellä oli ne omat kommenttinsa, miksi hän lähti sieltä eroon. Suurin piirtein samoja kommentteja, mitä tuossa. No, eikä päättäjien ajatusmalli on sen tyyppinen, että se vieraannuttaa kansaa ja hankaloittaa sosiaali- ja terveyspalvelun uudistuksen tekemistä. Yritykset ei pärjäisi tämmöisillä referensseillä, että se kaatuu kerta toisensa perään joka toinen vuosi. Yli 10 vuoden ajan sitä on kokeiltu. Ja tässä tulee esille Peter Schengen teoria arkkityypeistä, eli tämmöisistä vääristä käyttäytymistavoista, joita on tunnistettu 9 kappaletta. Mä olen piirtänyt ne tähän tämmöiseen kavioon, jossa on 8 eri sektoria ja sitten keskellä on 1. Ja 1 niistä on takertuminen, eli addiktoituminen. Se tarkoittaa sitä, että jämähdetään paikalleen. Käytetään niitä ikivanhoja menetelmiä. Ja toinen on heikentynyt suorituskyky, eli se tuottavuus katoaa sieltä, paitaa entiseen ja näin edelleen. Ne on todella Peter Schengen arkkityyppejä, jotka on laitettu tähän Meta-yliopiston suosimaan kaavioon sopivaan järjestykseen, niin kertoo, että missä mennään ja miksi joku asia ei todellakaan toimi yhteiskunnassa. No, nyt lähdetään käymään läpi sitä systeemiä, mitä yliopisto esittää tähän käsityksiä yhteiskunnasta näin edelleen viitekäistä visualisointia. Kokonainen systeemimetodiikka. Ja mistä tämä sote-sotku johtuu? Toinen kysymys, että miksi valtio ei arvosta tietoa eikä parhaita osaajia? Ja miksi yliopistojen vaikutus tähän järjestelmään sote-hankkeeseen ei näy missään? Kuvia kuvakartasta, mitä sotesta on saatu. Ja siellä on kysymyksiä, että sote tulee pian, oletko valmis? Ja monen muuta asiakassetelikuvia, joita on vatvottu edestakaisin. Ehkä sillä on päästy saatu edistystäkin aikaa. Aktiivisia kysymyksiä, että kaatuuko sote sittenkin tähän pykälään ja jos se on kaatumassa, sote-päätös siirtyy ja valmistaudu siirtämään vaaleja. Tämä on suhteellisen kamala kaos kyllä. Tämä on poliitikoille liian vaikea asia, kun on vielä subjektiivisesti mukana siinä prosessissa. Silloin ne taistelevat toisia vastaan ja tämmöistä pitäisi päästä eroon. Ja he eivät osaa delegoida vastuuta ja sen takia asioista riidellään. Yksi esimerkki asiantuntijaraportista, jota tässä on käytetty. Ne on suhteellisen laittamattomia. Ja tässä on yksi esimerkiksi hyödytön raportti. Siinä on pyydetty kartanimisestä pikkuputiikista. Näitä henkilöitä raporttia yhteiset digitaaliset ratkaisut maakunta-ahdistuksessa. Ja tämä on minusta huonotasoinen, se ei pääse syvälle ollenkaan. Siinä tämä laitos esittää oman toimintansa ja sitten jonkun verran sitä, mitä pitäisi kehittää. Mutta ei päädytä toiminnan tutkimukseen osaamisen tasolle ollenkaan. Ja tämmöisissä verkostoissa yleensä tilataan alle 30 000 euron raportteja, koska niitä ei tarvitse mitenkään julkistaa. Siinä kivuttomasti. Mutta silloin ei koskaan tule esille, eikä päästä yhdessä pohtimaan näitä. Tässä on esimerkki maakuntauudistuksen kaaviosta, joka on herättänyt huomiota. Siellä on erilaisia toimintoja THL ja maakuntaa ja
yhteistyösopimusta näille. Ja se on niin kuin puutteellinen monella tavalla. Ja siitä tulee vahinko, kun esitetään tämmöisiä. Meidän pitäisi toisaalta lähteä johtamisen tiedoista liikkeelle asiakkaasta ensiksi. Tässäkään ei näy asiakasta missään. Ja asiakas pitäisi piirtää sinne vasemmalle puolelle ja sitten ne prosessit oikealle, niin se olisi oikea kunnon yhdenmukainen kaavio. Ja tästä puuttuu systeemiset periaatteet, eli ohjattavuus. Tämän nimi piti olla vaikuttava valvonta osana sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistusta, mutta siitä puuttuu se kybernetinen näkemys, se systeeminen näkemys ja asiakas. Tässä on ne kehittäjät, jotka on sitä tehnyt, vaikuttava valvonta. Ja se on vain tämmöistä nuolihässäkkää. Kirjoittajat on 8 naista, liian homogeeninen porukka, sosiologi- ja terveydenhuollon ammattilaisia, joilla ei ole systeemistä näkemystä. Eikä tuolla maisteripohjalla niin pystytä välttämättä tekemään tämmöisiä hankkeita, joissa on monenlaisia organisaatioita liittymässä toisiinsa eri tavalla tietoväylissä ja palveluväylissä. No, tämä on hyvä lähtökohta. Uudempi kaavio, nykyinen malli. Siinä on terveysasema, henkilö menee terveysasemalla, saa siitä lääkärin luokse ajan, sitten saa hoitoa. Tämä on se nykyinen malli, mutta valinnanvapausmallissa mennään täältä neuvottelemaan lääkärin kanssa, maakunta kutsuu hoitotoimenpiteeseen, se tarjoaa asiakassetelin ja näin edelleen. Sitten saa toimenpiteen. Siinä tulee lisää mutkia matkaa. Kuinka paljon se hidastaa, niin sitä en osaa kyllä sanoa. Mutta tähän liittyy paljon uusia kysymyksiä, vastuuta, aikataulua, poikkeuksia, maakunnan haasteita, kilpailutilaongelmia, kokonaiskustannukset ja monet muut asiat, jotka vaikuttavat siihen, että saako tällaista palvelua yhtä hyvin kuin aikaisemmin vai miten käy. Mutta tämä bottom up, eli lähdetään asiakkaasta liikkeelle, on ihan oikea lähtökohta. Ja mitä tietoja nyt ollaan saamassa? Mä olen ottanut esille professori ja lääkäri Lasse Lehtosen kirjoituksia Uudesta Suomesta. Olen kirjoitellut sinne paljon, 10 ehkä 100 artikkelia ja viimeistä 10-20 on tässä esityksessä otettu huomioon. Tässä on kuva hänen blogistaan Uudessa Suomessa. Ja siellä on uusi sote-lausunnon vaikeat yksityiskohdat ja sitä ennen toteutuuko sotessa miljardien eurojen kiinteistökaappaus. Hän on puhunut siitä aika terävällä kielellä, mikä on minusta kyllä asiallista. 10 viimeistä kohtaa on tässä merkattu A-sta J-hin. Siellä puhutaan tutkimuksesta, tukipalveluista ja näin edelleen. Ja tässä sitten. Systeemin ajattelu antaa mahdollisuuksia käyttää hyväksi esimerkiksi Lehtosen ideoita. Kaikki hänen tietonsa voidaan ottaa talteen ja viedä näihin kaavioihin ja lähteä mallintamaan, että minkälainen se systeemi on ja minkälainen se pitäisi olla. Ja kun se tulee järjestelmässä muodossa, niin sitä on helppo käyttää vaikka kuinka monessa yhteydessä. Tässä on esimerkkejä, kuinka hallintoa voidaan mallintaa ja näin edelleen. Ja tässä on, tämä liittyy nyt Lehtosen suoraan hänen arvioinnista. Maakunnat ja valinnanvapaus on kytketty tässä yhteen, kokoomuksen ja keskustan näkökulma. No tiivisti yhteen ja kuulemma, jos jompikumpi niistä jää pois, niin sitten toinenkaan ei tule, joka koko uudistus tyrehtyy ja hallitus kaatuu. Näin on kerrottu. No, Lasse Lehtosen riskit 10 viimeisintä kohtaa on tässä mainittu. A on Euroopan yhteisen ehdot, se oli se viimeisin tilanne perustuslakivaliokunnassa. Ja seuraava kohta on kiinteistöongelmat, lisäkustannusten pelko, aikataulupelko, tutkimuksen menettämisen ongelma ja näille. Olen piirtänyt näistä tämän tyyppisen kaavia, jossa Euroopan yhteys on vasemmalla. Se antaa ohjausta Suomelle. Menettääkö Suomen sinne suvereniteettinsä tuossa D:ssä, aikataulupelko tai se Euroopan yhteisön pelko, niin se on yksi riski, joka on tavallaan perustuslaillinen ongelma, että kuinka paljon valtaa Euroopan yhteisöllä Suomelle on. Sitten meillä on täällä kiinteistöt, joista pitäisi huolehtia. Keskussairaaloiden tilanne pitäisi ottaa huomioon. Ja sitten tämä hallinnointi, vaalit, politikointi, josta tulee uudenlaista hässäkkää. Sitten meillä on maakunnan sote-keskus. Ja on näitä luuppeja, palautesilmukoita,
Sitten täällä on yksityiset keskukset. Siellä on kolme isoa toimijaa ja sitten toivon mukaan tulee pienempiä myöskin. Ettei se pelkästään näille jää. Ja kun tämmöistä kehittää, niin on hyvä käyttää tämmöisiä systeemisiä pikkutyökaluja, mentaalisia työkaluja apuna, että pystytään heti tajuamaan, että mikä on keskussairaala, oma intressi, se on tokeltainen osa ja sen ympärille rakentuu ne päätehtävät. Ja mitä tämmöinen jokainen systeemin palanen tavoittelee. Tässä on 8 sektorin kuvaus. Sitten on tietyt prosessit. Ja homma pelaa silloin, kun sieltä tulee asiakkaita, ne pääsevät jonkin tiettyyn palveluväylään kiinni ja sitten niille kuuluu tukipalvelut ja sitten tämä varsinainen maakuntakeskus ja sitten alkaa kauppa käymään tai palvelut toimimaan. Mutta todella nämä kaikki riskit A:sta J:hen on merkattu näihin ympyröiden sisälle ja tämä ei ole läheskään täydellinen tämä kuva. Asiantuntijoiden kanssa voisi täydentää tätä kuvaa niin tarkkaa, että se olisi tarpeeksi analyyttinen ja saataisiin selville, mitkä riskit todella on ja mitkä ei. Tämä on aika lailla auki vielä kesällä 2018 ja mitä tahansa saattaa tapahtua. Ja tämä on tämmöinen ketterä, joustava tapa kuvata kokonaisarkkitehtuuri, systeemiajattelu tarjoaa tapoja suunnitella vaikka itse omanlaisensa kaavio, ettei rajoiteta mihinkään Zahmanin arkkitehtuuriin, joka sitten taas on niin kankea, että sitä ei voi käyttää missään muulla hyväksi. Ja systeemiajattelu on niin kuin joustava tehdä minkälaista kuvaa esimerkiksi vakuutuslääkäri on tuossa. No niin, systeemisyys on siis hyvä ja syistä, mitkä on tullut täällä moneen kertaan esille. Me voidaan lähteä jostakin liikkeelle X:stä, sitten kuvataan konsepti Y ja sitten saadaan uusi tilanne Z, jossa X ja Y on muuttunut sopivalla tavalla. Siihen liittyy tarpeiden analyysi, todellisuuden käsitys omista rajoistaan. Se keskellä on kuviteltu sote-keskus ja täällä on erilaisia tärkeitä näkökulmia siihen sote-keskukseen liittyen, erityisen tärkeitä ja sen perusteella se toimii. Mutta jos siellä tulee jotain uutta ja kaikkea enää perinteistä, niin sitä vaatii uudenlaista avautumista, prosessin muuttamista. Että onko kysymyksessä vika vai onko se tarkoituksellinen tilanne. Sen mukaan se systeemi kehittyy ja parantuu. Tässä videossa tuodaan esille ajatuksia sekaannuksista ja selityksistä, syistä ja seurauksista. Ja kuinka ihminen juuri sinä voit reagoida, parantaa ja kehittää. Ja miten systeemiä pitäisi muuttaa vielä. Tämä puuttuu aika monesta eri systeemistä, eri kuviosta. Lasse Lehtonen on kirjoittanut monen kertaan, että miten systeemiä pitäisi myös parannella. Tällainen alkeellinen kysymys tähän koko hässäkään on, että kuinka tämä kaikki problematiikka sotesta oikeastaan yleensä mahdollinen. Tämä on toimintatutkimuksen kaavio, joka on yksi helppo tapa lähteä liikkeelle tutkimaan tätä enempi ja enempi. No, Pestle-analyysin on esimerkiksi tulevaisuuden tutkimuksen käyttämä menetelmä. Analysoidaan politiikkaa, taloutta, yhteiskuntaa, teknologiaa, lainsäädäntöä ja ympäristöä. Näitähän löytyy vielä muuta. Inhimillinen tarkastelu voisi vielä olla tässä lisäksi, eli asiakaskohtainen tarkastelu. Mutta tässä nyt on valittu nämä 6 vaan. Eli valtio itse tiedottaa näistä asioista, että vaaditut korjaukset tehdään ja ehkä ennen kesälomaakin on hän luvannut, mutta toisaalta on huomattu, että ei millään tavalla ennen syksyä saada aikaan näitä eduskunnan sisäisiä äänestyksiä, jolloin vaalit varmasti siirtyy. Ja tässä on johtaja Hetemäki esittänyt kustannusarviota, joka ei ollutkaan kustannusarvio, vaan se oli joku arvio, että mitä mahdollisia säästöjä voi kenties tulla. No, Euroopan yhteisen komissio kehottaa Suomea tekemään uudistusta, seuraavat siellä tarkkaan, mitä tapahtuu, ja sitten sen varassa Suomi sitten on, että siellä on kontrolli olemassa, ja jos sinne ei notifioida, että mitä Suomi on tekemässä, niin se voi ottaa Suomeen pahoja ongelmia jälkeenpäin, joka voi viivästää tätä hanketta todella paljon. No, politiikan näkökulmasta, niin uudenlaiset vaalit on valtava muutos, tulee lisää valtataistelutilanteita eri rintamilla ja sitten kun ruvetaan
tavallaan kiistelemään niistä palvelutilanteista maakuntatasolla myöskin. Ja se siirtyy kaupunkitasolle, niin tulee lisää riitaa. Eikä pitäisi sotkea tämmöisiä valtakunnallisia budjettikistoja ja ihmisen terveyttä, mikä oli yksi asia, mikä saattaa kaata sen maakuntauudistuksen. Ja tulee jäävyysongelmia yhä enemmän, mitä enemmän näillä ihmisillä, alkavilla poliitikoilla tai kunnan päättäjillä on niin kuin erilaisia vastuutehtäviä. Niin sitä enemmän tulee jäävyystehtäviä, joissa ne toimivat tavallaan pekkaroimalla sillä hankalilla tavoilla. Sitten jos tämä politiikan näkökulma tässä jatkuu vielä, niin meillä on valtion maakuntapalvelut ja valtiolla on tehtävänä rahoittaa maakuntia, koska siellä on verotusoikeus. Ja maakunnassa on toimeenpano-oikeus ja näiden välillä tulee paha ristiriita, että miten voi olla sillä tavalla, että maakunnalla ei ole verotusoikeutta. Loppuuko maakunnalla rahat? Ja miten saadaan palvelut turvattua siellä jokaisessa asuinpaikassa, hoitopaikassa? Ongelmana on tässä tietynlainen kiristysote, mitä valtio voi käyttää maakuntaa kohti, ja sitten taas maakunta voi tietyllä tavalla pekkaroida sitä rahaa valtiolla, jolloin tulee eriarvoisuutta maakuntien välillä. Että ei tämä vaalisysteemi mitään paranna kyllä, minun mielestä. Ja riskit kasvaa aina, kun ollaan kapean rahoituksen kanssa tekemisissä, ja voi käydä sillä tavalla, että nämä rahoitukset katoaa täällä. Esimerkiksi poliitikot sanoo, että lokakuun jälkeen voi budjetti olla tyhjä, mitä sitten jo hoidetaan loppuvuodesta, vai jätetäänkö potilaat hoitamatta. No, tämmöisiä asioita tulee mieleen. Ja kun näitä maakuntia on noin paljon, 18, ne on niin erilaisia, isommat 600 000 asukasta ja pienemmät 60 000, niin ei niille saa yhtenäisiä lakeja ja säännöksiä tehtyä. Joku niistä aina kärsii, kun tehdään joku se laki. No, se oli politiikka. Sitten talous. Eli meillä on nyt kolme isoa toimijaa, Terveystalo, Mehiläinen, Pihlajalinna, ja kaikilla niillä on ansaintalogiikat ja sitten omat resurssinsa ja IT:t, ja paljon päällekkäistäkin on. Ja sitten, jos ne rupeaa tekemään tämmöisiä yhteistyödiilejä, niin se on laitonta, se on kartelli, ja silloin asiakas kärsii, potilas kärsii. Ja pitäisi suosia pieniä toimijoita, eikä tuommoisia valtavan isoja pörssiyrityksiä, jotka on ehkä kansainvälisiä, koska niitä ei pysty mitenkään kontrolloimaan. Kommunankin syyn takia pitäisi suosia tämmöisiä pieniä yksityisiä yrityksiä, jotka valitettavasti nyt on tullut monesti ostettua. Terveystalot ja muut vastaavat, ne on hankkineet, ostelleet pois hammaslääkäriasemia ja näin edelleen. Ja se on väärä kehityssuunta. No, käydään sitten yhteiskunnallista näkökulmaa läpi. Tuleeko paljon byrokratiaa ja voiko yksityistä sosiaalipalvelutoimintaa, neuvoloita ja vanhustenpalvelua, voiko niitä yleensä hoitaa tällä ihan yksityisesti? Se on vanhustenhoito nykyisinkin Suomessa ilmeisesti aika huonossa tilassa. Näin lehdistä on pystyy lukemaan. Ja kontrolli pitäisi olla sen takia julkisella sektorilla ja tiukasti, eikä luovuttaa kokonaisia palveluja sektoreita ulkopuolelle, niin kuin sähköverkot myytiin Caruna-nimiselle yhtiölle. Siitä on pahoja kokemuksia. Ja pitäisi olla neuvotteluvaraisen EU-komission kanssa, että voisi säätää tätä, kuinka paljon on julkista ja yksityistä. No, sitten teknologia seuraavaksi. IT-toteutukset tulee vasta lakien ja valittujen käytäntöjen jälkeen. Niitä ei voi etukäteen tehdä, koska se olisi se auttaisi varmasti pahoja ongelmia. Suomessa on ongelmia tulee avoimessa ympäristössä. Jos tämä on liian avoin ympäristö, jos tämä on liian suljettu ympäristö, niin tieto ei kulje siellä tarpeeksi hyvin. Eli siinä pitää tehdä kompromissia, tämä on vaikea ongelma varmaan selvittää. Tietosuoja on muutenkin lainsäädännössä kiristetty paljon, esimerkiksi Facebookin tietynlaisten rötösten ja Donald Trumpin tämmöisten tietynlaisten kampanjoiden takia, että tiedetään, joku Cambridge Analytica on kaapannut semmoisia tietoja valtavat määrät, joita se ei olisi missään tapauksessa saanut ottaa. Kyllä näitä ollaan kiristämässä ja nyt jos tietosuojaa kiristetään, niin sitten tätä yritysten välistä integrointia
palveluyritysten välistä integrointia ei välttämättä pysty silloin tekemäänkään. Julkisen sektorin tulisi kontrolloida tietoa, ja jos tulee tietosuojan kanssa ongelmia, niin tietysti se julkisen sektorin puolelle ne kantarekisterit ja muut vastaavat, niin niitä pitäisi käyttää tehostetusti verrattuna näihin yksityisiin sektorin tietokantoihin. Ja jos tulee monenlaisia erilaisia toimintoja, erilaisia teknologiaa, niin palveluketju tahtoo hävitä, rikkoutua, joka on täysin päinvastaista, mitä on haluttu, koska tämä integrointi on hyvä. Ja Suomen IT on nyt semmoisessa vaikeassa tilanteessa, koska siellä on muutamia isoja toimintoja, toimijoita, jotka on tehnyt niitä terveysasema-ohjelmistoja sillä tavalla, että niitä ei pysty yhdistelemään toisiin. Pääkaupunkiseudulle on ostettu Apotti-niminen järjestelmä. Se oli kallis järjestelmä, oliko se 500 miljoonaa euroa. Ja se on erillinen hankinta, joka sotkee tavallaan tätä integrointikuviota. Jos pääkaupunkiseudulla on oma systeemi ja muualla ei, niin se on tietysti hankala. Tässä on tietoa Tekniikka-talouslehdestä siitä Apotista, että siellä on joku koodarinainen perustanut sen 36 vuotta sitten, ja kun tämmöinen pienen yritys on lähtenyt tietokannosta liikkeelle ja on saanut maailmanlaajuinen toimija terveysbisneksessä, ja tätä sitten Suomessa on pääkaupunkiseutu rupeamassa käyttöön pikkuhiljaa tämän vuoden puolella. Ja siinä on ilmeisesti jotakin oikein hyviäkin ominaisuuksia, mutta jos se on tämmöinen niin kuin kirsikka kakun päällä ja muut ei sitä saa, niin se on tietyllä tavalla taas hankala tämän kokonaisuuden kannalta. Sen takia Suomen pitäisi integroitua tehdä samantapaisia oivalluksia kuin Viro on tehnyt, kun presidentti Ilves on niitä suositellut Suomelle. No, Apotti tulee ilmeisesti joka tapauksessa käyttöön Vantaalla marraskuussa 2018. Ja kaiken kaikkiaan arvioit, että tämän tarvitaan 1,5–2 miljardia euroa näihin IT-hankkeisiin. Ja sitten on kyseenalaista, että mistä ne sote-säästöt sitten saadaan, jos IT maksaa näin paljon. Siinä on Uuden Suomen toimittaja tämän kirjoittanut. No, lainsäädäntö on sitten seuraava. Elikkä lainsäädäntöön liittyviä asioita tässä on hyvinkin paljon. Palkkoharmonisaatio. Pitäisikö työntekijöiden olla samapalkkaisia, kun ne on eri pisteissä julkisella ja yksityisellä puolella? Mitenkä hoitovirheiden kanssa tehdään? Mitenkä vakuutuslääkärijärjestelmä? Ja sitten tämä EU-notifikaatio. Mitenkä Euroopan yhteisö tulee säätelemään ja estääkö se Suomen lain toteutumissa? Ja lainsäädäntöön liittyy paljon asioita. Tässä on esimerkiksi näitä sote-kehyksiä. Ja näin edelleen. Niitä on huomattavan paljon. Niitä oli 3850 sivua siinä perustuslakivaliokunnan raportissa. Siis 3850 sivua tietoa. Ja näitä tänä kesänä ja syksyllä yritetään saada kuntoon, että se tulisi Suomen olossa hyväksyttävään muotoon tämä laki. No, mitenkä tämä liittyy ympäristöön? Niin siinä on ainakin etäisyys. Saavutettavuus, liikenneolot on aika heikkoja siellä, missä eniten tarvittaisiin tämmöistä sosiaali- ja terveyspalvelua. Pääsekö ne ihmiset sieltä hoitoon? Ja Jannu Vapaavuori on käynnistänyt semmoisen tietynlaisen liikkeen, kapinaliikkeen, jossa isommat kaupungit on lähtenyt vastustamaan tätä. Ja se on todella jyrkkää kieltä. Näitä löytyy sitten netistä. Jan Vapaavuori ryökkäsi rajoisti omaa puoluetta vastaan, ja siellä on kyllä kylmää kieltä. En lähde niihin sekaantumaan. Mutta itse kukakin voi katsoa, mitä Jan Vapaavuori on kirjoittanut. No sitten loppuarvio, tuomio. Minkälaisia tietynlaisia vääristymiä ja miten niitä voi korjata? No, jos lähdetään liikkeelle vaikka nykytilanteesta puhtaalta pöydältä, että minkälainen systeemi pitäisi olla, niin nämä Lasse Lehtosen kysymykset on hyvä ottaa esille, budjetti, asiakassuhde ja näin edelleen.
näitä on kymmenkunta tässä. Ja kaikki tämmöiset ottaa ensin huomioon ja sitten lähtee rakentamaan, mitä hoitojonolle tehdään. Tässä on asiakas A, joka on ensimmäisenä vuorossa tässä ensimmäisessä jonossa, seuraavassa jonossa on joku toinen ja näin edelleen. Näitä jonoja riittää tietysti eri paikoissa, miten sitä ajatteleekaan. Sitten meillä on vastassa maakuntakeskus, sieltä joka saa jonkun lähetteen, eli asiakasseteli mahdollisesti. Sitten talon palvelutarjoaja, esimerkiksi 3 kappaletta. Ja sitten siellä tehdään se tapahtuma C. No, tästä on enempi kuvia kaavioita aikaisemmissa metalliopiston videossa, ettei ole lähdetty niitä monistamaan. Itealla tarjoaa tapoja mallintaa tämmöisiä palveluja ja prosesseja hyvin monipuolisesti, niin kuin on tehty jo 10 vuotta. Esimerkiksi Process Guide, joka on suomalaisen QVR:n tekemä työkalu. Ja jotta se onnistuisi hyvin luotettavasti, niin pitäisi minun mielestä keskittyä näihin toimijoihin, määritellä toimijoiden keskeisiä ominaisuuksia, koska ne joka tapauksessa joudutaan tekemään. Sitten jos yhdistetään toimijoiden eri ominaisuudet keskenään, niin sitten saadaan semmoinen verkosto, jota voi ruveta miettimään ihan tarkkaan ja perusteellisesti, mikä toimii, mikä ei. Mutta jos tehdään pelkästään yksiulotteisia prosessikuvia, niin ne voi johtaa väärin tuloksiin. Nyt tarkastellaankin tätä tilannetta, loppuarviot vielä. No, suomalaiseen kulttuuriin kuuluu valitettavasti tutkijoiden vähättely ja sen takia nämä raportit ja asiantuntija-arviot on mitä sattuu ja sen takia tämä hanke on monta kertaa epäonnistunut. Nyt se on yksi syy. Ja kuka tahansa voi hankkeessa tehdä mitä tahansa paremmin kuin alan tohtori. Tällä tavalla mulle tänä päivänäkin sanottiin, kun ajatellaan, että jos esittäytyy itse asiassa, että on vaikka IT-alan tohtori ja systeemidynamiikan asiantuntija, niin ajatellaan, että pelkästään pitäisi mennä yliopistoon töihin ja tarjota sieltä palveluita. Että itsenäisesti ei voi toimia. Semmoinen näkökulma on tullut, että kun puhutaan tämmöistä ekosysteemistä palvelujärjestelmistä, niin kuin on nämä terveydenhuollon järjestelmätkin myös parhaimmillaan, niin ne on korvautuneet vielä edelleen tämmöisillä itsekeskeisillä järjestelmillä, joissa tiukat rajoitukset ja tiukka auktoriteetti ja pääsy on rajoitettu ja kaikki tämän tyyppiset asiat, vähän niin kuin 1900-luvulla Brezhnevin aikaa. Suomessa käynnistettiin viime vuonna tämmöinen tekoälyaikahanke, joka nyt sitten osoittautui, että se kaatui, 400 miljoonaa euroa hanke. Ja yksi esimerkki siitä, että kuinka siellä on toimittu niin kuin itsekkäästi ja itsenäisesti ja vastoin lakia, että on nostettu 1 000 000 kaupalla tekoäly ilman kilpailutusta, ilman asiantuntemusta. Tämä on tämmöistä, että on helppoa rahaa, kun lähtee jonkin hypen mukaan ja lähtee myymään sitä tekesille ja valtiolle. Mutta tämä on väärä tarkoitus. Se missään tapauksessa on oikea tapa toimia. No kuinka sitä arvioida laajemmasti Suomen infrastruktuuria ja muutakin kuin tätä tekoälyaikahanketta? Niin Suomessa tämmöiset, että ei ammattilaiset yrittää luoda semmoisia malleja, niin kuin sosiaalitykit esimerkiksi, jotka ei luotu sosiaali- tämmöisiä malleja tekemäänkään edes. Jos ei tiedä, tunne tutkimusta eikä tiedä IT:tä, niin on hankala tehdä tämmöisiä infrastruktuurihankkeita. Ja tieteen kriteereistä korrespondenssi, koherenssi, konsistenssi ja konsensus on semmoiset, mitkä pitäisi saada kuntoon tämmöisissä tavallisissa malleissakin, koska sitä kautta pääsee selville, että on kysymys oikeasta asiasta, oikealla tavalla, aukottomista järjestelmistä, syvällisistä, tarpeeksi hyvistä, jota voi perustella ihan pohjille asti, ettei se jää mielipideväittelyksi. Ja konsensusta pitää saada, että kansa pitää saada tukeen tätä jokaista ideaa, mikä sitten pannaan lanseerataan menemään. Käytännön kriteereitä on pragmaattisuus, eli hyödyn tavoittelu, todelliset säästöt, jotka pitäisi perustua laskelmiin. Ja sitten konsensus ottaa mukaan siihen kaikki ja tietyllä tavalla saada sora-äänetkin hiljennettyä, ei pakolla vaan perusteella. Yhteiskunnan kannalta ihmisläheisyys on tärkeä, saako asiakas parhaan hoidon, on ihan tärkeimpiä kysymyksiä. Ja sitten tämmöinen arvokäsitysmenetelmä, että tee se heille mitä toivottavasti olisi tekemään. Kultainen sääntö. No, Suomessa on valitettavasti hukattu paras osaamispotentiaali. Ja
juuri niin kuin tohtoreita ei arvosteta, mikä tuossa tuli äsken esille, ei edes tiedekeskuksessa. Ja tulee kysymys, että kuka tätä maata oikein hallitsee, jos niin tiedolla ei ole paljonkaan merkitystä enää. Ja tähän pitäisi tehdä selvä muutos. Ja jos muutoksia lähdetään perusteellisesti oikein tekemään, niin se ei tule virheitäkään edes. Viro onnistuu tekemään omat mallinsa vuoden aikana, reilun vuoden aikana, eikä maksanut paljon minkään vertaa. Tässä on skitsi siitä Viron IT-väylähankkeesta, tietoväylähankkeesta, X-Road. Siinä lähdetään liikkeelle asiakkaasta kohti valtiota, mutta siinä ei olekin mukana. Sitten siellä on pankit ja erilaiset pääinstanssit, mitä valtiolla yleensä on. Tähän soteen me tarvittaisiin nyt, jos sote-puoli, valinnanvapaus, sitten maakuntakeskus, valtio. Ja kun nämä yhdistettäisiin tietoarkkitehtuurilla väylään, niin siinähän se homma olisikin. Ja tämmöisestä pitäisi lähteä liikkeelle, yksinkertaisesta perusmallista. Ja kuinka se sitten rakennetaan? Tässä on esimerkki Meta-yliopiston kirjasta, joka on taas poimittu biomaattisesta metateoriasta kehitetty valmis eteenpäin. Meillä olisi demokraattinen järjestelmä, joka ensin käynnistää systeemin. Siellä on ensin arvoajattelu, arvioidaan ne poliittiset arvot, mitkä se systeemi päin noudattaa. Sitten mennään lainsäädännön puolelle, kohta B, ja sitten teknologiaan ja sitten toiminnallisuuteen. Ja kun tässä kehitetään tätä systeemiä koko ajan, ensin määritellään pieni systeemi, tarkennettu systeemi 2, tarkennettu systeemi 3, tarkennettu systeemi 4 ja sitä iteroidaan, niin siinähän se homma tulee valmiiksi, eikä se tarvitsisi murehtia. Ja se varmasti lähtee toimimaan, eikä tule lain kanssa mitään ongelmia, koska se on tarkistettu heti alkuvaiheessa. Että jos tämmöistä perusmallia olisi käytetty 10 vuotta sitten, niin meillä olisi ollut toimiva sote-järjestelmä jo sen 10 vuotta pelaamassa. Samalta niin kuin Viro sai sen oman systeeminsä nopeasti valmiiksi. Suomessa on vain jäppästy ja vatuloitu. No, pitäisi päästä kohti parempaa maailmaa. Whole Systems Chain on tämmöinen maailman muuttamisen periaate, jossa lähdetään ihmisestä liikkeelle. Suomi elää valitettavasti tämmöistä vanhahtavaa aikaa vielä hallituspolitiikasta nähden. Puhutaan liikaa byrokratiaa, pakottamista ja näin edelleen. Organisaatiotasot pelkää keskustelua systeemiajattelua. Tämä on tämmöinen vanha kuva organisaatiosta, siilosta. Siinä on ylintaso, sitten siellä on joku esikunta ja sitten on näitä alempia tasoja, niin kuin armeijassa. Mutta tämmöinen armeijakulttuuri ei toimi nykyajassa, joka on tämmöinen verkostomainen. Ja tarvitaan muutos valvonta-ajattelusta kohti verkostoajattelua. Tätä me on tässä videossa halunnut tuoda esille. Ja kuinka päästään menestymään, niin tarvitaan tämmöinen tietynlainen visio, uudenlainen metavisio. Se voi olla periaatteellinen visio verrattuna semmoiseen konkreettiseen, jossa halutaan suoraan tahkota esimerkiksi rahaa. Metavision pitää olla moniarvoisempi. Esimerkiksi kaikki politiikka, talous, yhteiskunta, teknologia, lainsäädäntö ja ympäristö. Ja ihmisestä liikkeelle, niin siinähän se homma lähtee pelaamaan, ettei se olisi kiinni rahastakaan. Ja taloudelliseksi tulee tehdä ensin heti valmiiksi ensimmäinen järjestelmä, eikä niin, että sitä koko ajan kehitetään, parannetaan ja korjataan, aloitetaan alusta. Se on Whole Systems Change -kaavio, jossa mä oon tehnyt tämän tarkennuksena olemassa oleviin vastaaviin kaavioihin paremman versio, että lähdetään liikkeelle johdannosta, mikä on systeemin johdanto, esimerkiksi rakennetaan sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestelmä ja toteuttaa se systeeminä valtakunnanlaajuisesti. Se tarvitaan tietynlainen kehityssuunnitelma ja käsitys tulevaisuudesta, se oli tuo metavisio. Sitten ihminen otetaan huomioon, verkostomaisuus otetaan huomioon, sitten tämä lopputulos. Konteksti, uusi konteksti on täällä alimmaisella rivillä. Ja tässä aikaisemmassa kuvassa, minkä mä näytin tässä videossa, ensin esitetään konteksti, sitten konsepti, mitä halutaan tehdä, ja tämä systeemi siis tulee näin. Niin samat asiat tässä olemassa kuvassakin on, mutta ne on tehty vähän eri tavalla, eri järjestyksessä. Tämä Whole System Change on todella se tapa lähteä tekemään todella isoja muutoksia, niin kuin digitalisaatio oli esimerkiksi. Kamuttanut maailmaa todella paljon. No, asiaan liittyen vielä, että perjantaina on tämmöinen
webinaari oppia.fin sivustolla, jota pitää John Barclay. Ja aiheena on Creating People-Centered Organizations that Bring Humanity, Meaning and Purpose into the Workplace. Ja tämä on tukee tätä Whole System Change-ajattelua, koska tämä on itse asiassa siitä tehtykin. Täällä puhutaan, John puhuu neljän tavan kehitysmetodista ja neljä tapaa on tässä keskellä. Ja mä olen tässä kuvassa laajentanut sitä neljän tavan menetelmää eteenpäin. Eli se mitä John tarjoaa tuossa webinaarissa, niin voidaan sitten laajentaa ja ottaa käyttöön tässä metaaliopiston esittämässä periaatteessa. No niin, tämä oli kuvaus sote-kriisistä ja jopa sen ratkaisemisesta, pahoista ongelmista, mitä siellä on, mistä ne johtuvat ja kuinka niitä voi sitten, tuli juuri tuossa äsken esille, että kuinka niitä voisi lähteä kokonaisvaltaisesti parantelemaan, kehittämään kohti kansalaisten menestystä ja parempaa terveyttä. Ei muuta tällä kertaa kuin moi!